No se on Turvemuijan keittiöstä taas päivää. Nyt minä aion tehdä semmosen kuin jouluyön kakun. Löydin tuolta netistä semmosen ohjeen. Ja mulla oli jäänyt gluteenitonta jauhoseosta. Siinä alkaa päivämäärä kolkutella ja samaten olin ostanut useamman purkin perunajauhoa, niin käytetään sitäkin pois. Elikkä 3 munaa ja 3 desiä sokeria tuossa ohjeessa, mutta minä laitoin 2,5. Sitä sokeria tulee muutenkin aina niin älyttömästi. Sitten jauhoseokseen 4 desiä perunajauhoja ja 1 ruokalusikka gluteenitonta jauhoa. Sekä teelusikka leivijauhetta, vaniljasokeria ja kaartemuumaa. Sekä 200 grammaa voita tai margariinia sulatettuna ja jäähdytettynä. No niin, aletaan. Ja sokeri latkataan hyväksi paahtoksi. Ja siihen sitten aletaan lisäilemään noita muita aineita. Ja uuni 175 astetta. Ja paistoaika on noin 175 ja paistoaika noin 45 minuuttia. Vaahtoon syntyy kuvia. Sen jälkeen lisätään rasva. Sen jälkeen varovasti siivilän läpi nämä kuivat aineet. Eli muutamassa erässä. Nyt meni vähän yliymmärryksen. Täytyy korjata sieltä talteen, että ei ohjeesta tule mitä sattuu. Aika nopeasti sekoitetaan. Mä en yleensä käytä tätä vispiläsysteemiä, mutta tämä on vähän erilainen tämä kakku, koska tässä on gluteenitonta jauhoa ja perunajauhoa, niin tämä on tämmöinen herkempi. Eli siinä vaiheessa kun otetaan pois kakkua uunista, niin annetaan olla sen jonkun aikaa tuolla uudessa, että se tasoittuu ja sen saa sieltä ehjänä pois. Eli otetaan nyt täältä suurin osa jauhosta mukaan. Noin. Vielä vähän se.
sekaisin. Ruoka. Eli puuan voitelin nestemäisellä öljyllä. Olikohan se keijua, tämmöistä suihketta. Niin tämä minun mielestä on ihan hyvä systeemi. Ei tartu nuo leivonnaiset tuohon vanhaan alumiinivuoteen. Virrat pois ja noin, ja sitten ruvetaan lisäämään tämä taikina tänne. Eli tämän voi tällä ympyrä ruokaan pyörittää ja valuttaa suurin piirtein saman verran joka paikkaan. Ja loput sitten raapataan kyytiin. No niin, laitetaanpa sitten uuniin ja katsotaan sitten, että miten tämän kanssa käy. Ja hitusen pyöräyttää, että on tasan. Ja sitten uunikin on sopivasti lämmennyt, niin sinne sitten. Ja tulos nähdään sitten heti. No niin. 45 minuuttia oli kakku uunissa ja sitten 10 minuuttia odotteli tässä vuuassa ja sitten kipataan. Hyvän tuoksuinen ja ihan hienon näköinen tuli. Moikka, palataanpa taas.